oon miettinyt, miksi vois lähdit täältä kaikki kuvitella, et saa enää täällä, vaikka et vieläkin ymmärtää ymmällä. Sua muistelen, enkä nää sua ympärillä. Miksi sä lähdit niin aikasi? Täällä oli sulle se sun oma paikkasi. Muut taivasee kaikki joskus poistuu. Joka päivä elämässä se vaan toistuu. Aluks ajatelin, et se olikin vaan unta, mut sit mustas taivas puskii mun lävitseni tuulta, joka pyyhkäs mukanaan mun sydämestä palasen. Se ilo loppu siihen, jätti tilalle tän kaipauksen. Must tuntuu liian pahalta edes ajatella, et sun näkemisestä saa enää vaan haaveilla. Ei tää oo totta tai en sitä pysty uskoo. Öisin katon ikkunasta ja voi vaan toivoo. Miks sä lähdit nyt jo pois? En tiedä mitä tehdä vois. Ennen lähtöä sotit kädestäkin. Seisoin vaan surullisena siin. Sanoit hei sä kyllä pärjää. Nyt surullisen ikkunasta siikaa maailma. Miksi just sä lähdit? Täällä me sua kaivataan. En sua vaan mielestäni pois saa. Oot mun sydämessäni nyt ja aina. Fiilis nyt vähän maas, mietin ootko onnellinen. Nyt päivät pitkät menee, pelkästään miettiä. Miksei jajas voi mennä takaspäin. Haluun takas siihen hetkeen, kun sut näin. Tekisin mitä vaan jos saisin sut takas. Vaikei meitä mikään pysty erottaa koskaan. Ei tuskaa taas paranna mun sydämestä mikään. Mä aion lupauksistani kovin kiinni pitää. Ja tiedän et joskus me vielä näemme ikävääni mieletön, en sitä paran lääkkeet. En anna anteeksi itselleni ja päästä susta irti. Vaikka ootkin poissa niin rakastan sua silti. Rakastan sua silti.